안 와, 또 와봐, 해봐. 다 왔나? 시험치. 에테 빠이! 빌려라! 또 슬라피! 기다릴쇼! 빌려! 맞았고! 我要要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 
Ei tuo, ei tuo niitä. Tuolla vaikka! Pallu. Kohti, kohti loppailla, pysähy! Ilman äärellä! Pallo. Vaihdetaan. Kontrolliin! Mitä vaan niitä? Siihen pitäis iskeä. Anni ja Siiri. Ja sitten lähtee se hyökkäysporukka kokonaan. Minttu, Vilja, Anna. Minne liike! Hoitaa! Yes! Tänne on! Hieno Mikko! Pannu! Sinne vaan, pallo. Aota! Inka, pitkä kolmonen, missä? Tuolla! Kuka? Mikä?
tuo. Panon nimi pitää osoittaa tänne tuolla. Okei, okay, siellä on pitkä kolmonen. Alkulämpöjä. Herr Mengeleä kaivattiin, hänellä on viiri. Onko viiri? Kuulemma. Here's a 9-to-5 again, just another day. But today I'm gonna make a change, break the chain. Made my mind up, this is something special. Take the ordinary, gonna make it monumental. Life is what you make, making lemons into lemonade. Ain't it great? With a smile. Nurmina kiinni. Palata. No yhteen oikein okay, kunnolla. Kyllä. Kova. Minä avaa! Liiku, anna liiku! Siihen, näin! Siihen niin, saat vielä. Vai. Hyvä tytön, tohon pitä! Anna oma paikka! Ei paljon puhtaammin olkapäähän voi tulla. I feel a claw in a big machine, falling through the gears of this routine. Pallo sinne kirjaan laittaa. Pallo aktiivinen annolle ja pakit aktiiviset annolla on tilaminen syöttö. Eiks vaan? No mikäs fiilis on pelata poikia vastaan Jyväskylän kapissa, hä? Tuomari. Tuomari. Tosi hyvä katto paremmin. Käännä! Hyvä Anna! Hyvä Anna! Siis on tilaa! Nyt on aasta! Siinä on 4 minttu! Tämä alakautta. Teitä palattavaksi! Saimme kuulla, että kokoomus ja vasemmistoliitto ovat vaihtaneet puheenjohtajia. Minkälaisia ajatuksia tämä teissä herättää? Minun pitäisi olla seuraava puheenjohtaja. Hyvä Anna! Kyllä.